Ai moi! Niin, sitä asiaa mulla vain olisi ollut, että kun Sugar pyysi tekemään semmoisen videon, että minkä takia sen pitäisi tavata just meidät, niin ajattelin nyt näyttää siitä pari syytä. Ja ne syyt siis tulis nyt, eli mennään kattoo. Toivottavasti me oikeesti nähdään Sugar. Se olisi niin ihanaa, koska me ollaan siis seppaneja. Ja se salaisuus on siis hyvin salainen. Eli haluttais kertoa se vaan Sugarille. Jos et saanut tekstistä selvää, niin kirjoita vaan tonne alas kommenttiboksiin. Et kysyy, että mitä ne niistä lukee. No, mut hei, toivottavasti nähdään. Moikka!